Tervetuloa seuraamaan uuden vuoden aattovideota. Tosiaan tässä videossa te pääsette seuraamaan uuden vuoden aattoa. Eli tehdään vaan uuden vuoden aatto My Day vähän niin kuin. Me ollaankin tässä Mimmin kanssa aamutallia tehty, joten aamutallia ei enää tarvitse tehdä, koska se oli tehty. Vaimko tehty? No niin, lähdetään seuraamaan päivää eteenpäin. Mä oon siis tosiaan tallin omistaja isä. Ja nyt mä ajattelin, tai mulla on tunti, jonka mä pidän. Tuntilaiset, tulkaa! Tunti alkaa. Nyt kun kaikki tuntilaiset on tullut, niin mä vaan pitää tätä tuntia. Tuossa siis tosiaan oli vähän... Niin siis olin sanomassa, että tuossa siis tosiaan oli vähän kokeneempia ratsastajien tunti. Ja nyt mä alan pitämään vähän ei niin kokeneille niin kuin tuntia. Joten ei kun vaan mennään pitämään tuntia. Nyt mä alan pitämään toista tuntia. Vähän isompaa. Joo! Selvä. Joo. Otetaan vähän isompaa. Mut kiitos tästä tunnista ja nyt voitte laittaa heppoja takas tarhoihin, tai siis kasinoihin. No niin, tosiaan sain tuossa tunnin pidettyä. Ja nyt mä ajattelin ottaa pienen välipalatauon tuossa kahviossa. Sitten illalla, kun alkaa pimenemään yöllä, niin pääsette näkemään ilotulitukset. Moi, me saatiin ottaa tää kamera hetkeksi aikaa. Ja me saatiin lupa, että me mennään maastoon, joten nyt te pääsette näkemään, kun me mennään Millan kanssa maastoon. Mä otan tosiaan siis kapun, ja mä ajattelin ottaa bacon. Ja nyt me mennään tonne maastoon Millan kanssa. Me vaan nopeasti varustetaan Lisan kanssa nämä hevoset, eli siis bacon ja kapu. Ja nyt me ollaan valmiita maastoon. Me tosiaan kun kapulla ja beikillä on varsa muru, niin kun se ei varmaan halua olla yksin, niin sitten kun leidillä on varsa vili, niin se meni vilin kanssa sinne samaan kasinaan. Ja leidi pitää sitten niistä kakaroista huolta, tai varsasta siis. Mut nyt me lähdetään maastoon. Nyt me ollaan täällä maastossa ja me vaan täällä vähän laukkaillaan ja ravataan. Tässä on pieniä pätkiä. Sitten otetaan laukkakisa. Valmiit. Hei.
Mitäs sä voitit, Milla? Hei, mikä tuolla on? Tuolla on auto. Siellä on iso. Mennään. Tytöt, moi! Moi! Lähditkö sä hakee lisää heinää? Joo. Okei. Me jatketaan nyt maastoiluja. Hyvää maastoa teille. Joo. Moikka! Moikka! Oho, nehän tuli hakee heinää aika paljonkin. Mut jatketaan maastoiluja. Mennään tonne, missä on ne ilotulitukset sit illemmalla. Ne ilotulitukset on täällä. Mennään sinne. Hetki, tuo rapistelee jotain. Mennään pois. Katsotaan nyt. Mennään sinne. Peura! Apua! Oi, Laukataan nyt sinne Lisan luo. Jes, sä menet sinne takas. Moi Lisa. Mitä vitsiä sulle kävi? No, melkein tipuin. No onneksi et tippunut. Mennäänkö takas tallille? Joo. Mut nyt lähdetään takas tallille. Huijakkaa. Nyt me Mimmin kanssa vaan laitetaan näitä heiniä tonne heinälään. Me ollaan nyt täällä. Täällä alkoi vähän hämärtyä, kun me tultiin. Niin täällä on vähän hämärää. Mut nyt me laitetaan näistä. Nyt me... No, okei. Mä en saa enää puhua. Niin siis Milla yritti sanoa tossa, että nyt me otetaan hevosilta varusteet pois ja syödään tyyliin kahviosta jotain, en mä tiedä, tyyliin mysli tai jotain muuta. Ja nyt kaikki työt oli tehty. Eli muun muassa heinien laitto heinälään. Ja varusteiden ottaminen on vähän vaikeasta, koska se ei mennyt ihan hyvin. Sai. Vitsi, satu on laitettu. Mutta kuitenkin kun kaikki oli tehty, varusteiden laitto ja heinien laitto, oli aika mennä ottamaan vähän pientä suuta. Eli oli aika mennä kahvioon. Syömään ja rahoittamaan. Moi, me ollaan siis täällä kahviossa. Mä otin puuroa ja Lisa otti leipää. Ja nyt syödään ja sitten me ajateltiin, että minä vaan silittää ja rapsuttaa heppoja ja antaa vähän herkkui. Mä ajattelin, että me rapsutetaan heppoja, mutta nyt me sittenkin vaan katsellaan pupuja. Mä oon tosi sypyjä. Mut joo, nyt kohta alkaa ilotulitukset, kun alkaa tulee vähän pimeämpää. Kyllä rapsuttaa heppoja meidän puolesta. Moi Runo! Tytötkin tässä sanoi, että kohtahan alkaa tulee jo pimeätä. Joten mennään kohta, tai silloin kun on vähän pimeämpää, tai pimeätä, niin silloin me mennään tonne, minne mä näytän tällä hetkellä. Siis tonne. Tallilla on vähemmän lunta kuin tuolla, koska täällä on tosiaan aurattu. Toivotaan nyt toivotaan tänä vuonna, ettei mikään hevonen karkaa, koska joskus on karannut hevosia. Siis pian nyt niin paljon. Ja nyt aletaan valmistautua vähän ilotulituksiin, koska
pitää nyt hevosten karsinat tarkistaa, että ne on varmasti kiinni ja ovet laittaa lukkoon, ettei tänne tule ketään tunkeilijoita tai hevoset karkaa. Sen kaikki pitää laittaa kunnolla lukkoon. Mä laitasit kaikki lukkoon. Just, joo, töitä vaan lisää. Lukossa on. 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 Kaikki on lukossa. Vielä toi ovi. On lukossa. Kaikki on lukossa nyt. Ikkunatkin on lukossa, koska ne on aina lukossa. Pitäisi ottaa ikkunoita. Mut nyt mä en enää jaksa. Teet nää mua. Nyt mä en enää jaksa. Te teet nää mun päätä. Nyt mä laitan vielä kaiken lukkoon, että kamera ei kuvaa. Laitan kaiken lukkoon. Siinä kesti aika kauan. Kohta on jo ilotulituksetkin. Mä oon vaan raapannut töitä. Kahvia kiinni. Nyt on kaikki valmista. Ilotulitukset alkaa ihan just. Ja seuraava pätkä, mikä kuvataan, onkin jo ilotulituksia. Ja nyt täällä on alkanut ilotulitukset, joten kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavien videoiden parissa. Moikka!